Se olisi Räpin tähdet ekstra jakso. Meillä on vieraana uupunut Taimi. Tämä jakso on vähän vierähtänyt tässä. Mulla olisi sulle muutama kysymys. Jep. Shoutoutti tästä ensimmäiselle Transsikelalle. Miksi niin paljon dissibiisejä? Aivan. Täältä varmaan viitataan tähän artistiprofiili A-murhaan, alter egoon, jonka tarkoitus oli vimmaantusti hyökätä kaikenlaisia räppäreiden kimppuun. Ensimmäisenähän se hyökkäsi ihan ensimmäisellä biisillä itseäni vastaan tavallaan. Se oli se tarkoitus, niin kuin kaikkien dissaaminen itsestä lähtien ja myös itselle nauraminen. Että ehkä tällaisen huumorin kautta sit kokeiltiin hieman myös niin kuin räppipiirien huumorin tajua, että kuinka pitkälle se niin kuin kantaa. Aika hyvinhän se on kantanut. Kyllä. Mulla on tässä muistilistassa, että mistä nimi Armon murha, mutta voitaisiin ottaa noita muitakin nimiä vähän esille. Että... Nimi on usein kuvastanut vaan ehkä sen hetkistä fiilistä just. Se on ehkä vähän semmoista parodiaa myös siitä itsensä hyvin tärkeänä pitämisestä. Armomurha, se on niinku semmoinen kummelipohjainen nimi, niinku kaksiosainen nimi Armo ja sukunimi Murha. Ja se oli oikeasti huumoria myös se, että tietenkin se on vääntynyt ja kuulostaa hyvin pahamaineiselta ja pahaenteiseltä tämä nimi. Näinhän se Palefacing-kirjassa on. Mm. Entäs Uupunut Taimi, missä se? Uupunut Taimi kuvasi varmaan hyvin niitä niin kuin psykologisia tiloja, missä silloin oli psyykkinen voimavara oli heikko ja sitten se vähän kanavoitu sit kaikenlaiseen turhaan niin kuin räppäämiseen, niin kai se varmaan siitä tuli sitten, että kuitenkin siinä on sellainen toivon kipinä myös, että se on vähän uupunut, mutta Taimi on kuitenkin kasvamassa, että ehkä kohti aikuisuutta ja kypsyyttä. Kyllä. Entäs Hellwood? Hellwood on niin kuin muunnos Herwood-sanasta, eli hervannasta. Se on vaan se niin kuin hervannan synkempi puoli. No niin, sen mä vähän arvelinkin, että sieltä kumpuaa. Mikä sai Uupunut Taimen kiinnostumaan räppäteleistä? Tarinahan kuuluu jo myyttiseen legendan niin kuin mittasuhteisiin paisunut on se, että ensimmäisen kerran battlasin Karolssin kulmalla, kun näin siellä sellaisen poppoa, jossa oli muun muassa Rudi Rääväsuu, Rudolfi, ja sinne sitten törmäsi, ja jotenkin se poikien itseriittoisuus alkoi ärsyttää, ja halusin itse sekaantua siihen tilanteeseen, ja se on sitten tulkinnasta kiinni, että mitä siinä tapahtui, että toiset pitää sitä täydellisenä nolauksena, ja toiset taas suurena voittona, että siitä se varmaan kipinä lähti silloin, että se oli sitä. Kyllä, sä olit... Ois. 04 tuli toiseksi. Tulit verbaalille häviö tuli. Harmittiko se yhtään silloin? En mä tiedä, ehkä se harmitti sitten siinä mielentilassa silloin. Ainahan häviö vähän harmittaa, että... Varsinkin jos tulee sellainen tunne, että olisi ehkä vielä olisi voinut voittaakin. Ja sitten siinä oli ehkä se, että siinä finaalissa mä sain räpätä niin kuin yhden kierroksen vähemmän. Ja sitten se jotenkin jäi hampaankolle, että ei, tämä meni nyt jotenkin väärin, mutta it's life. Joo, mä muistan, että olette aika monta rundia otitte siinä. Ja muistaakseni vielä sanoit, että yksi mulle. Sitten 05 oli välivuosi, mitä Uupunut Taimi silloin teki. Varmaan yritin elää niin kuin ihmisiksi ja päästä eroon räppikuvioista. Ja sitten ehkä siinä just tämä tavallaan luonteen lujuus punnittiin, että pysynkö erossa. Että ei pysynyt, että jotenkin siinä sitten kuitenkin tuli kipinä, tuskainen kipinä niin kuin vielä kerran kokeilla. Sitten mä vaan harjoittelin sitä sen vuoden aika paljon. Että otin battleja siellä sun täällä. Vähän sitten syöpää vastaan, jodaa vastaan. Siellä sun täällä seikkailtiin ja kerättiin niin kuin kokemusta. Sitten se eskaloitu siihen, että mä lopulta sit päädyin myös menee sinne Räpin SM-kisoihin, vaikka mä olin päättänyt, että mä en mene. Mun piti 0-5 mennä, mutta sitten siinä oli se Jodan kanssa battle, se otti jotenkin henkisesti koville. Ja
Mä ajattelin, no mä passaan, että antaa olla. Ja seuraavana vuonna kuitenkin oli nälkeä, että pitäisi käydä hakemaan se pois. Se pokaali pyörimästä, että se oli semmoista keskenkasvuisen kipuilua. Kyllä. Sitten 2006 vuonna, jota minä olin kisoja katsomassa kanssa, niin tuli voitto. Miltä se silloin tuntui? Aluksi tuntui hyvälle, sitten se tuntui tyhjälle. Vähän tässä tätä oli. Ja en mä tiedä. Vaikea sanoa, miltä se olisi tuntunut, jos se ei olisi mennä. Et ehkä se on vaikea punnita niin kuin näitä vaihtoehtoja. Tulipa voitettua sitten. Kyllä. Kuka on sinun mielestä Suomen kovin MC, jos ei itseään saa sanoa? En tietenkään sanoisikaan. kyllä varmaan Paleface on semmoinen hahmo, jos joku täytyisi nostaa niin kuin tuotteliaisuuden ja myös monipuolisuuden, kulttuurin edistämisen, taitojen ja niin edelleen. Siinä on aika moni niin kuin, kohtaa hänessä, hänen persoonassaan mielestäni. Niin ehkä siinä. Kyllä. Millainen on hyvä räppipäätele? Hyvä räppipäätelehän varmaan, jos lähestyy yleisön näkökulmasta, niin se on sellainen, joka on viihdyttävä. Se kohtaa myös yleisön arvomaailman siinä, että siinä ei käytetä sellaista niin kuin, kieltä tai sellaisia läppiä, jotka niin kuin, shokeeraisi yleisöä tai saisi yleisön vaivaantuneeksi. Siinä näkyy taitotaso, se pystytään mittaamaan. Ja sitten jos ollaan oikein romantisoidaan, niin sit lopussa vielä lyödään kättä päälle ja halataan ja ollaan iloisia. Mm. Se harvoin toteutuu tietenkin. Ehkä battlessa se on vähän toksinen itselleen nykyään. Mä näen sen semmoisena niin kuin hajottavana. Että se harvoin niin kuin, on rakentava voimavara, että vaikka näinkin voidaan nähdä. Että mä näen sen vähän semmoisena negaationa. Tietenkin niitä taitoja voidaan mitata monellakin tavalla. Että se battleaminen on yksi keino vaan. Muitakin keinoja, joista taitoa voidaan mitata. No niin. Tähän sä vastasitkin kyllä tuossa ekassa, mutta mistä inspiraatio servauspalveluun? Niin, kyllä mä sanoisin, että tamperilaisen se on kummelihuumori pohjimmiltaan, mikä siinä näkyy. Että siinä oli semmoista kummelihenkeä, niin kuin kummelis goes gangsta tyylinen. Niin kuin. Et siinähän se oli pohjimmiltaan. Et se oli hauskaa, hauskanpitoa ja nauraa, mutta ei, siinä. Onko sinun mielestä nykyskene hyvissä käsissä? En ole seurannut skeneä. Toivottavasti ei. Miksi olet Jehovan todistaja? Niin, tämä on tietenkin tämä on elämänkatsomuksellinen kysymys, vakaumuksellinen kysymys. Olen tullut tähän johtopäätökseen, koska olen tutkinut hyvin huolellisesti. Erilaisia vaihtoehtoja on aina ollut kiinnostunut uskonnosta, jossain eri filosofiasta. Raamattu on ollut itselläni se vakuuttavin kirja, josta on löytänyt niin kuin vastaukset elämään ja itse asiassa sen avulla, niiden ohjeiden avulla mä oon saanut oman elämäni sellaiseen miellyttävään tasapainoon, että siinä varmaan on pääsy. Voisi ottaa ekstra kysymyksen tähän, että mikä on parasta Jehovan todistajuudessa? Kyllä mä mietin, mihin suuntaan mun elämä oli menossa. Mä olisin varmaan kuollut, jos mä en olisi Jehovan todistaja. Elämä. Joo. Hyvä vastaus. Tää oli tässä. Joo. Kiitos sinulle.